Saarnan otsikko on siis On aika puhdistaa sydämen temppeli. Ja pääkohtia tälle tekstikatkelmalle tänään on 13-16 jakeet. Siellä on ne pääsiäisjuhlat vai ovatko ne sitten jonkinlaiset muut markkinat. 17:22 Jeesuksen rakkaus ja pyhä viha. 23-25 oman sydämen puhdistaminen. Matka Kapernaumista kohti Jerusalemia oli varmaankin idyllistä aikaa Herrallemme ja hänen veljilleen, äidilleen ja uusille opetuslapsilleen, erityisesti tämä tuoreen ihmeen valossa. Oli myös melkein pääsiäinen ja koko maassa vallitsi odotuksen tunnelma. Juutalainen perinne vaati kokonaisen kuukauden valmistautumista. Kerrotaan, että tiet korjattiin, siltoja rakennettiin uudelleen tai tuettiin, haudat valkaistiin uudelleen ja koko maassa oli täysi kuhina tulevan pääsiäisen takia. Vaikka Jerusalem ei ollutkaan tavallisella mittapuulla mikään suuri kaupunki, sen rajojen sisäpuolelle ahtautui pääsiäisenä arvioltaan 300 000 henkeä. Jotkut arviot hieman korkeampia. Mutta Jerusalemissa tosiaan asui tähän aikaan sellainen 20 000, ehkä 80 000 maksimissaan. Mutta tosiaan väkiluku moninkertaistuu näiden juhlien aikana. Ja kiinnostavaa tässä on se, että synoptisissa evankeliumissa Matteus, Markus, Luukas kertomus tästä temppelin puhdistuksesta esiintyy vasta evankeliumien loppupuolella. Ja jotkut tutkijat uskovat, että niissä viitataan eri tapahtumaan ja tämä näkökulma siis tarkoittaisi sitä, että temppeli puhdistetaan sekä alussa että lopussa. Kapernaum näyttää olleen Herramme pääasiallinen asuinpaikka siellä Galileassa hänen palvelutyönsä aikana. Matteus 4:13 kertoo, lähtiessään Nasaretista hän asui Kapernaumissa. Ja missään muualla hän ei näytä tehdä niin paljon ihmeitä, eikä missään paikassa hän anna niin ankaraa tuomiota sen katumattomuudesta ja etuoikeuksien laiminlyönnistä. Matteus 11:23 sanotaan, ja sinutko Kapernaum korotettaisiin ylös taivaisiin? Ei, alas Tuonelaan sinun on astuttava. Kaupunki sijaitsi Israelin pohjoisosassa Genesaretin järven pohjoisrannalla, jossa Jeesuksen koti ja hänen oli ja jossa hän teki näitä ihmeitä. Sillä jakeessa 13 kerrotaan, että juutalaisten pääsiäinen oli lähellä ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Ja tämä ilmaisu on todiste myös siitä, että Johannes kirjoitti evankeliuminsa pikemminkin pakana uskoville kuin juutalaisille. Jeesus saapuu keväisissä tunnelmissa Jerusalemiin, kaupungin suurille pääsiäisjuhlille. Ja tällä kertaa Jumalan poika paljastaa itsensä laajemmalle yleisölle. Voimme olettaa tai nähdä, kun Herramme matkusti etelään kohti Jerusalemia, tiet alkoivat ruuhkautua. Voitko nähdä, kun Jeesus astuu kaupungin portista sisään ja lähestyy tuon suuren temppelin tärkeitä ja vaikutusvaltaisia henkilöitä, kaupungin kermaa ja kaikkea loistoa. Ruuhkautuminen pahenee entisestään ja joka puolella on rihkama- ja matkamuistomyyjiä. Jonkin verran se varmaan häiritsi Herraamme, mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin se, mitä hän näki temppelissä. Pääsiäisjuhlan historia juonsi juurensa Israelin kansan vapautumiseen 430 vuoden Egyptin orjuudesta. Ja siellä juhlassa muistettiin, miten Jumalan enkeli surmasi egyptiläiset esikoiset, mutta ohitti israelilaisten talot. Sitä vietettiin vuosittain Nisan kuun 14. päivänä, eli maalis-huhtikuussa. Vaihtelee hieman se päivämäärä. Tuona päivänä kello 3 iltapäivä
kuuden välisenä aikana teurastettiin karitsat ja syötiin pääsiäisateria. Ja kuuliaisena Mooseksen ilmoittamalle laille Jeesus meni Jerusalemiin viettämään sekä pääsiäisjuhlaa että sitä välittömästi seurannutta happamattoman leivän juhlaa. Ja Jerusalemia ympäröivillä alueilla asuvien juutalaisten miesten odotettiin osallistuvan 3 vuosittaiseen juhlaan Jerusalemissa. Ja nämä olivat siis pääsiäinen, helluntai ja lehtimajan juhla. Jerusalemin temppeli toimi paitsi uskonnollisena, myös poliittisena ja yhteiskunnallisen vallan keskuksena. Ja temppelissä vallitsevaa auktoriteettirakennetta hallitsivat ylipapit ja vanhimmat. Ylipappien, jotka olivat peräisin merkittävistä pappissuvuista, tehtävä oli valvoa temppelin toimintaa. Ja tähän kuului uskonnollisten rituaalien, talouden ja päivittäisen hallinnon hoitaminen. Heillä oli merkittävä valta sekä uskonnollisissa että yhteiskunnallisissa asioissa. Se ei ollut myöskään mikä tahansa kokoontumispaikka, vaan se oli pyhitetty Israelin Jumalalle. Ja pääsiäisjuhlaa vietettiin ensisijaisesti temppelissä, jota pidettiin elävän Jumalan asuinpaikkana ja siten sekä kaupungin että kansan pyhyyden lähteenä. Jakeessa 14 kerrotaan, että temppelissä hän tapasi niitä, jotka myivät härkiä, lampaita ja kyyhkysiä. Siellä oli myös rahanvaihtajia istumassa. Herran näkökulmasta se, mitä hän näki temppelissä, oli törkeää toimintaa. Rahanvaihtajat väittivät, että heidän liiketoimintansa oli välttämättömyys. Ja Jeesus näki rahanvaihtajien tekevän tällaista liiketoimintaa. Hän näki heidän myyvän eläimiään. Hän näki, että temppelipiha näytti kirpputorilta tai miltäkin basaarilta. Temppelissä myytiin uhrieläimiä pyhinvaeltajille, jotta he voisivat suorittaa uhrimedoja. Pyhinvaeltajien oli uhrattava siellä eläin, mutta Jerusalemiin saapuneiden ihmisten oli kuitenkin vaikea tuoda karjansa mukanaan. Oli nimittäin helpompaa ostaa eläimet sieltä, kun he viimein olivat saapuneet Jerusalemiin. Rahanvaihtajat vaihtoivat ulkomaalaista valuuttaa hyväksyttyyn hopeiseen Tyyroksen sekeliin, joka oli ainoa temppeliveron maksamiseen kelpaava valuutta. Se oli keskivertotyöläisen noin 2 päivän palkan arvoinen maksu. Tällainen toiminta oli ilmeisen epäpyhää. Papit juonivat sitä ahneudesta. He olivat joko yhteydessä niihin, jotka myivät eläimiä ja vaihtoivat rahaa ja osallistuivat heidän voittoihinsa. Tai sitten he saivat vuokraa siitä, että saivat harjoittaa liiketoimintaa pyhien muurien sisällä. Ja kaiken kukkuraksi kerrotaan, että Hannas, tämä ylipappi, oli koko homman takana. Ja jotkut kommentaattorit kutsuivat tuohon aikaan temppeliä Hannaksen basaariksi. He tiesivät, että ylipappi itse asiassa myi tällaisia franchising-oikeuksia rahanvaihtokopeille ja eläinkaupoille. Kun Jeesus saapui temppeliin, millaisen uskonnollisen sirkuksen hän sieltä löysikään? Kun hän näki, millaista kaupankäyntiä, tinkimistä tässä valtavassa hälinässä tapahtui, voidaan ymmärtää, että Herramme ei varmasti voinut hyväksyä tällaista jumalatonta menoa. Katso jaetta 15. Hän teki köyden pätkistä ruoskan ja ajoi heidät kaikki ulos temppelialueelta, lampaineen ja härkineen. Rahanvaihtajien rahat hän kaatoi maahan ja heidän pöytänsä hän työnsi kumoon. Tässä voidaan nähdä, kuinka Raamatun teksti pyörii mielessämme kuin elokuva. Ja varsin vaikuttava elokuvallinen näkymä voi tästä mieleemme muotoutua, eikö totta?
Näetkö Jeesuksen käyttävän hetken aikaa tehdäkseen tarkoituksella ruoskan köyden pätkistä? Hän otti ilmeisesti jonkinlaisia säikeitä, naruja, teki niistä ruoskan ja seuraavaksi näemme välähdyksen tapahtuneesta draamasta. Pöydät kaatuivat ja rahat kilisivät lattialle, kun Herramme ajoi rahanvaihtajat, myyjät ja tarkastajat ulos temppelistä. Jeesuksen sanat olivat, viekää nämä pois täältä, älkää tehkö minun isäni huoneesta markkinapaikkaa. Tässä nähdään, kuinka tämä karitsa oli kuin leijona. Raamattu ei kerro, kuka sai Jeesuksen ruoskan iskut osakseen, mutta ruoska heilui joka tapauksessa vahvasti. Lempeä Jeesus, nöyrä, on käsite, jota on käytetty paljon ja monet julistavat tällaista Kristusta, mutta voimme löytää Uudesta testamentista myös toisenlaisen Messiaan. Lukuisat Uuden testamentin kirjoitukset todistavat hänen lempeydestään, mutta me voimme täydentää tätä kuvaa muilla Raamatun kuvauksilla. Esimerkiksi Markuksen evankeliumin kohdassa 3:5, jossa kuvataan halvaantunutta miestä. Jeesus katsoi ympärilleen kaikkia niitä, jotka kyseenalaistivat, parantaisiko hän sapattina, ja hän katsahti heihin vihaisena. Luukas 13:32. Siellä hänen Herodekselle lähettämässään kiivaassa viestissä ei myöskään ollut mitään lempeää. Menkää ja sanokaa sille ketulle. Eikä myöskään voida hänen vastauksessaan Pietarille, siellä Matteus 16:23, väisty tieltäni saatana. Voidaan olla varmoja siitä, etteivät fariseukset temppelissä nähneet mitään hänen lempeydestään, sävyisyydestään, kun hän sanoi, voi teitä kirjanoppineet ja fariseukset, te tekopyhät, te olette kuin valkoisiksi kalkitut haudat. Matteus 23. Te kyykäärmeet, te kyykäärmeiden sikiöt, kuinka te voisitte päästä helvetin tuomiota pakoon? Tässä kohtauksessa Jeesus on kädessään ruoska. Hänellä on kädessään ruoska ja millainen kiivaus hänellä olikaan isänsä rukoushuoneen puolesta. Ja tässäkin kohtauksessa voidaan nähdä Jeesus yhtä jumalallisena kuin ristillä roikkuessaankin. Kerrotaan, että hän paljasti tässä tilaisuudessa tapahtumassa yhtä paljon Jumalasta kuin Golgatalla. Hän näytti suuren totuuden, jonka taustalla oli rakkaus edellyttää vihaa. Rakkaus alistettuja, köyhiä ja sorrettuja kohtaan synnyttää myös vihan niitä olosuhteita kohtaan, jotka aiheuttivat heidän kärsimyksensä. Myös ihmisistä voidaan yhtä paljon kertoa, tai myös ihmisistä voi kertoa yhtä paljon kuin hänen vihansa, kuin hänen rakkautensa. Niinpä se, mitä Kristuksen vihan kautta on paljastunut, on tärkeää. Mutta millaista on tämä Jumalan viha ja rakkaus? Mikä on erityisesti Kristuksen vihan juuret tässä kohdassa ja miten se pitäisi vaikuttaa meidän elämäämme? Pöytiä kaatamalla ja tilaa tyhjentämällä Jeesus ei ainoastaan puuttunut temppelin fyysiseen väärinkäyttöön, vaan antoi myös syvällisen lausunnon siitä turmellusta vastaan, joka oli läpäissyt tämän pyhän tilan. Ja hänen puhdistumistoimensa oli kehoitus palauttaa tämä temppeli siihen tarkoitettuun hengelliseen tilaan ja korostaa, että todellinen Jumalan palvelus vaatii vilpittömyyttä ja vanhurskautta, joka on paljon enemmän kuin pelkkä rituaalien noudattaminen. Muistetaan, kun Paavali korintolaisille lähettämässä kirjeessään määrittelee uudelleen Jumalan läsnäolon asuinpaikan. Mitä Paavali opettaa? Ensimmäinen korintolaiskirje 3:16.
Hän opettaa, että kristityt itse ovat Pyhän Hengen temppeli. Ja tämän käsityksen pitäisi muuttaa perusteellisesti lähestymistapaamme pyhyyteen, puhtauteen ja päivittäiseen käytökseemme. Paavali ilmaisee tämän näin. Ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä? Jos joku turmelee Jumalan temppelin, Jumala turmelee hänet, sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Tämä korostaa sitä, että jokainen uskova on pyhäkkö, temppeli ja pyhä henki, jossa pyhä henki asuu. Jumalan hengen läsnäolo meissä nostaa meidän pyhän tilamme asemaan ja korostaa, että tekojemme ja käyttäytymisemme tulisi heijastaa Jumalan temppeliltä odotettua pyhyyttä. Missä kunnossa on sinun temppelisi? Kun Jeesus puhdisti temppelin, se aiheutti levottomuutta uskonnollisten johtajien keskuudessa. Myös nykyisin liian moni on tottelematon ja jättää huomiotta Pyhän Hengen, joka kehottaa poistamaan synnin heidän elämästään. Ja näin tehdessään he aiheuttavat murhetta Jumalan Pyhälle Hengelle. Pyhä Henki ei lähde pois, mutta hiljenee. Siksi niin monet ihmiset, jotka ovat selkeästi pelastuneet, eivät koskaan toimi sen arvoisesti ja ole Jumalan käytettävissä. Pyhä Henki vaatii heitä siivoamaan temppelinsä ja he kieltäytyvät tekemästä niin. Ja tällainen temppeli, millainen se on? Se on sellainen temppeli, joka ei tuota koskaan kunniaa Jumalalle, eikä Jumala voi käyttää sellaista. Roomalaiskirje 6.13 kertoo, että älkää antako jäseniänne vääryyden aseiksi, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Meillä kaikilla pelastuneilla on elämässämme monia syntejä, joista on tehtävä parannusta ja puhdistauduttava. Pyhä Henki on niin armollinen, että hän ei vaadi niiden kaikkien puhdistautumista kerralla, mutta hän osoittaa ne yksi kerrallaan ja auttaa meitä siivoamaan sieltä, missä vain hän tietää tämän saastan piileksivän. Onko sinun elämässäsi jokin alue, jonka Jumalan henki kehottaa puhdistautumaan? Tässä ajassa et koskaan tule olemaan täydellinen ja synnitön, mutta voit olla puhtaampi temppeli, joka voi tuoda kunniaa ja kirkkautta Jumalalle. Spurgeon sanoo, että uskon, että mitä pyhemmäksi ihminen tulee, sitä enemmän hän suree sitä epäpyhyyttä, joka hänessä on jäljellä. Kristuksen vihan juuret olivat hänen reaktioissaan juutalaisten uskonnolliseen epäkunnioitukseen Isää Jumalaa kohtaan. Ja meidän on kuitenkin ymmärrettävä tämän kohdan tapahtumapaikan merkitys. Jos haluat, niin voit kääntää sinne ensimmäisten kuningasten kirjan lukuun 8, siellä 10-11. Siinä luvussa kuvataan Salomon suurta temppeliä, kun liiton arkki tuotiin sinne. Pilvi täytti temppelin niin, etteivät papit enää voineet palvella siellä. Se oli Jumalan kirkkaus. Amen. Jumalan kirkastaminen oli temppelin tarkoitus. Siksi rahanvaihtajien ja näiden uskonnollisten johtajien synti oli siinä, että vaikka he julistivat äänekkäästi Jumalan pyhyyttä, he käytännössä kielsivät sen. Herramme ruoska vastustaa kaikkea tätä, mikä vähentää Jumalan kirkkauden välittämistä, erityisesti Jumalan palveluksessa. Tuskin on mitään tätä totuutta olennaisempaa tämän vuosituhannen kirkolle. Jopa tunnustavat
Kristityt alentavat joskus Jumalaa paljon vähemmäksi kuin hän on. Monet ovat pyrkineet korostamaan Kristuksen ihmisyyttä, jotta hän olisi samaistuttavampi. Kuva on niin vääristynyt, että Jeesus tyhjennetään jumaluudestaan. Ja tuloksena voi olla sitten tällainen nykyaikainen epäjumalan palvelus, joka voi olla sisällöltään Jumalan vääristämistä ihmisten luomaksi mielikuvaksi. Se, että me kunnioita Jumalaa, heijastaa epäjumalan palveluksellista käsitystä Jumalasta. Ja monesti me kuullaan puhuttavan yläkerran ukosta tai harmaapartaisesta vanhasta miehestä taivaalla. Ja se on epäjumalan palveluksellinen lausahdus. Se on syntynyt tietämättömyydestä ja väärästä käsityksestä Jumalasta. Se ei ole Jumala, jota me palvomme. Ja kun tieto siitä, kuka Jumala on, katoaa, epäkunnioittava henki alkaa juurtua elämäämme. Ja tällainen asenne rajoittaa kykyämme palvoa häntä. Sydämistämme voi tulla kuin Jerusalemin temppelin piha. Jopa seurakunnassa istuessa me voimme kuulla ja nähdä kaupungin basaarien voimakasta menoa päässämme. Saatamme miettiä seuraavaa työtehtävää, kesälomaa, tulevia urheilutapahtumia. Aivan kuten temppelissä, voiton tavoittelu siirtyy helposti seurakunnan uskonnolliseen elämään. Ja koska Jumala on mielestämme tehoton ja vanhentunut, järkeilemme, että meidän on tuotava maailman asioita hänen avukseen. Emme luota enää evankeliumin voimaan, vaan alamme luottaa maallisiin metodeihin. Ja evankeliumi saattaa jäädä taka-alalle. Kristuksen vihan perimmäinen lähde on siis rakkaus Jumalaan. Kun hänen opetuslapsensa seisoivat siinä mykistyneenä Herransa edessä, kun hän vielä hengittäessään raskaasti, ajettuaan miehet ulos ruoska kädessään. Voitko kuvitella, voitko nähdä tämän tilanteen? Pyhä henki toi mahdollisesti Johannekselle mieleen psalmin 69:10. Tuo psalmi kertoo Daavidista, mutta sillä on myöskin profetallinen täyttymys Kristuksessa. Jakeessa 17 kerrotaan, silloin hänen opetuslapsensa muistivat, että on kirjoitettu, kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Jeesusta täytti kiivaus Jumalan kirkkauden ja hänen huoneensa puolesta. Tämän sanan koko merkitys näkyy siinä psalmi 69:10 jälkimmäisellä puoliskolla ja sanotaan näin, että sinua herjaavien herjaukset ovat osuneet minuun. Tämän Daavidin ja vapahtajamme samaistuivat läheisesti Jumalaan. Ja kun joku herjasi Herraa, myös heitä herjattiin. Ja mikä ihana ajatus tämä onkaan meille kaikille olla samaistuneina Jumalaan ja niin rakastuneina häneen, että kun hänen nimeään häpäistään ja hänen kirkkauttaan jotenkin tahrataan. Me tunnemme sen ja koemme saman pyhän vihan. Kun me voisimme olla Kristuksen kaltaisia, suuttua asioista, jotka suututtavat vapahtajaamme. Meidän pitäisi olla intohimoisia ihmisiä. Kuinka tätä sitten voidaan kaikkea soveltaa omaan elämäämme? Ja mitä merkitystä tällä tekstikatkelmalla tänään on? Ensinnäkin se, että yhteinen Jumalan palvelus on tärkeää, eikö niin? Se, miten palvomme, paljastaa, mitä ajattelemme Jumalasta. Temppelissä pakana saattoi tulla pakanoiden esipihaan rukoilemaan ja mietiskelemään Israelin todellista Jumalaa. Jos pakana olisi astunut sisään ja nähnyt sen, mitä Jeesus näki, mikä olisi ollut hänen käsityksensä Jumalasta? Kenties
jokin väärä käsitys. Me elämme tässä ajassa varsin narsistisessa ja individualistisessa yhteiskunnassa. Tämä sukupolvi on vaatinut saada kyseenalaistaa kaiken, tehdä asiat itse ja kulkea omia teitään. Kristuksen ruumis ei tule toimia niin. Me tarvitsemme toimia näin. Me tarvitsemme toisiamme. Ja jos olet uskova, voit oppia nyt jo, että tarvitset matkallesi vanhempia kristittyjä. Sinun on saatava heiltä opetusta ja ylistettävää Jumalaa heidän kanssaan. Loppujen lopuksi puhumme sydämen tilasta. Mun Herramme arvostelijat lopulta lähestyivät heitä. He kuulustelivat häntä. Ja luemme tämän mielenkiintoisen vuoropuhelun sieltä jakeesta 18-21. Juutalaiset kysyivät häneltä, minkä tunnusteon sinä näytät meille, kun tällaista teet. Jeesus vastasi heille, hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä pystytän sen 3 päivässä. Niin juutalaiset sanoivat, 46 vuotta on tätä temppeliä rakennettu, sinäkö pystyttäisit sen 3 päivässä, mutta hän puhui ruumiinsa temppelistä. Herodes Suuri aloitti temppelin jälleen rakentamisen vuonna 20 ennen Kristuksen syntymää. Ja työ jatkui vuosikymmeniä. Josefus kertoo, että temppelin rakennustyöt jatkuivat aina vuoteen 63 saakka. Roomalaiset tuhosivat sen vuonna 70 juutalaiskapinan tukahduttamisen yhteydessä ja siellä jakeessa 20 juutalaiset esittävät kysymyksen, sinäkö pystyttäisit sen 3 päivässä? Tässä temppeliviranomaisten vastauksen oli tarkoituksena pilkata Jeesusta. He sekä ymmärsivät väärin hänen vastauksensa, että hylkäsivät sen. Jeesus ei tässä leikitellyt sanoilla, vaan hän istutti siemenen, joka myöhemmin kantaisi hedelmää monien temppelissä tuona päivänä olleiden ihmisten mielissä. Hän yhdisti tällaisen varjokuvan, eli temppelin, ja varsinaisen substanssin, eli Messiaan. Itse asiassa hän sanoi, minä olen todellinen temppeli, minä olen kaikki se, mitä temppeli edustaa. Ja suuri merkki minun vallastani tulee olemaan tämän temppelin, minun ruumiini ylösnouseminen. Hän oli täynnä jumaluutta, enemmän kuin mikään temppeli oli aiemmin ollut. Ja juutalaiset puolestaan saattavat nähdä Jeesuksen sanat vain uhkauksena temppeliä vastaan. Ja paljon myöhemmin nähdään siellä Jeesuksen oikeudenkäynnissä, Matteus 26-61, siellä he syyttivät häntä juuri tällaisesta uhkauksesta. Kolossalaisluvussa 2 kerrotaan, että hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Kristus on nyt noussut taivaaseen, mutta hän on jättänyt meidät tänne maan päälle. Ja Paavali kertoo toisessa korintalaiskirjeessä 6.16 näin, mehän olemme elävän Jumalan temppeli, niin kuin Jumala on sanonut. Minä olen asuva heissä ja kulkeva heidän keskellään. Minä olen oleva heidän Jumalansa ja he minun kansani. Eli me olemme Jumalan temppeli, kun olemme saaneet uskon lahjan. Ja Pyhä Henki asuu meissä. Tämä toinen merkitys, temppelissä tapahtuneen merkitys, on vieläkin selkeämpi. Oli kerran aika, jolloin elämässämme oli sellaista täyteyttä, että olimme innoissamme ja tulvimme yli kuin pyhät konsanaan. Meillä oli valtava ilo Jumalasta. Mutta jotain tapahtui. Sen sijaan, että sydämemme olisivat temppeleitä, niistä tuli jotain muuta. Sydämemme voi olla täynnä asioita, jotka himmentävät Kristuksen loistoa. Tuleeko niistä elämäsi keskipiste ja alat palvoa niitä? Voit miettiä tätä, mitä mahdollisesti se voi olla omalla kohdallasi. Tunnistatko sen? Onko jotain maallisen tavoittelua?
tai muuta, joka aiheuttaa ristiriitaa. Totuus on, että Jeesus välitti temppelistään ja tuli ruoska kädessä. Johannes tässä tarkastelee tätä temppelin ensimmäistä puhdistusta, mutta tosiaan niin kuin alkuun mainitsinkin, että muissakin evankeliumeissa kerrotaan, että Jeesus palasi temppeliin puhdistamaan sen uudelleen maallisen palvelutyönsä loppupuolella. Mutta samoin hän tulee yhä uudelleen puhdistamaan elämämme, jos se ei ole sitä, mitä sen pitäisi olla. Temppeli, joka antaa hänelle kunniaa. Kun hän tulee, meidän pitäisi ylistää häntä, hänen ruoskimisestaan ja vihastaan elämäämme sisältyvää syntiä kohtaan. Katsotaan sitten jakeita 23-25. Siellä Jeesuksen vieraillessa Jerusalemissa tämän ensimmäisen pääsiäisjuhlan aikana tapahtui paljon muutakin kuin temppelin puhdistaminen. Paljon enemmän kuin apostoli yksityiskohtaisesti kirjoittaa, sillä hän jatkaa näin. Kun Jeesus oli Jerusalemissa pääsiäisjuhlan aikana, monet uskoivat hänen nimensä, nähdessään ne tunnusteot, jotka hän teki. No, tähän mennessä Johannes on evankeliumissa kirjannut vain yhden Jeesuksen tekemän ihmeen, eli tämän veden muuttamisen viiniksi Galilean Kaanassa. Hän ei kuvaile mitään Jeesuksen Jerusalemissa tähän mennessä tekemistä tunnustekoja, mutta hän antaa ymmärtää, että Jeesus teki siellä tunnustekoja. Ja Johannes käytti imperfektin aikamuotoa teki kuvaamaan Jeesuksen merkkien tekemistä jatkuvana toimintona. Ja nämä merkit olivat saaneet monet uskomaan Jeesukseen, mutta kuten seuraavasta jakeesta käy ilmi, heidän uskossaan oli jotain vikaa. Ja vaikka monet uskoivat häneen, Jeesus itse ei uskonut itseään heille, koska hän tunsi heidät kaikki. Ihmisten luottamus ei ollut häneen ollut sellaista, että Jeesus olisi uskoutunut heille. Ja ilmeisesti näiden ihmisten usko, joka perustui Jeesuksen tekemien merkkien todistamiseen, oli pinnallista ja epäaitoa. Eikä henkilö pysähtyi ihmettelemään, mutta ei edennyt sitoutumiseen asti. Mitä Jeesuksen luottamus ihmisiin merkitsee? On ehkä parhaiten ymmärrettävissä sen valossa, mitä hän sanoi opetuslapsilleen viimeisellä ehtoollisella. Siellä Johanneksen 15. luvussa kerrotaan näin, että te olette minun ystävieni, jos teette mitä minä käsken teidän tehdä. En sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäviksi, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Johannes kertoo meille, että Jeesus pystyi tunnistamaan heidän uskonsa pinnallisuuden, sillä hän tunsi kaikki ihmiset. Hän ei tarvinnut ihmisten todistusta siitä, millainen ihminen on, sillä hän tiesi. Ja nämä heijastavat hänen ainutlaatuista luonnettaan Jumalan poikana ja hänen jumalallisen voimansa käyttöä. Jeremias 17:10 kertoo näin. Minä Herra, tutkin sydämet ja koettelen sisimmän, antaakseni jokaiselle palkan hänen vaelluksensa mukaan, hänen tekojensa hedelmän mukaan. Tämänpäiväinen teksti toimii myös siltana, joka valmistaa meitä toiseen tapahtumaan, joka tapahtui Jeesuksen ensimmäisen pääsiäisvierailun aikana Jerusalemissa, nimittäin kohtaamiseen Nikodemuksen kanssa. Tässäkin tapauksessa meille näytetään, miten Jeesus tiesi, mitä ihmisessä oli, ja kohteli häntä sen mukaisesti. Mutta siitä sitten seuraavalla kerralla lisää.
Katsotaan hieman johtopäätöksiä tämänpäiväisestä. Eli meidän tulisi olla tunnettuja siitä, että vihaamme syntiä ja epäjumalan palvelusta. Meidän ei pidä kohdistaa ruoskaa muihin, sillä me emme ole Kristus. Mutta omaan elämäämme voimme sen kohdistaa. Jeesus kehottaa meitä uudistukseen. Hän haluaa, että ahneus ja korruptio sekä tämän aikakauden maallistunut henki kaikkoavat elämästämme, seurakunnastamme, yhteisöistämme ja kansamme keskuudesta. Hän haluaa parannusta maailmallisuudesta, liiton rikkomisesta ja luopumisesta, jotka kieltävät Kristuksen ja sanovat maailmalle, ettei meidän loppujen lopuksi olekaan mitään elämää muuttavaa sanomaa. Jerusalemin temppelissä sijaitseva pakanoiden esipiha oli suunniteltu niin, että ei-juutalaiset voisivat lähestyä Jumalaa. Se kertoi maailmalle, että kaikilla kansoilla oli paikka elävän Jumalan yhteydessä, mutta kauppiaat tunkeutuivat tuohon tilaan. Ja se oli symboli sellaisen uskonnon kuolleisuudesta, jossa ei ollut sijaa uskollisuudelle Jumalaa kohtaan ja kadonneiden ihmisten tavoittamiselle. Jeesus puhdisti temppelin, koska hänellä oli siihen valta. Malakias 3. Hän on tulossa uudelleen. Sillä välin hänellä on valta alistaa tämän maailman valtakunnat ja tehdä niistä jalkojensa astin lauta. Kuka pysyy pystyssä hänen tulemisensa päivänä? Eivät ainakaan ne, jotka epäuskonsa vuoksi vaativat vuoria kaatumaan heidän päälleen ja kätkemään heidät karitsan vihalta. Varmuus lopullisesta tuomiosta vaatii uskoa ja parannuksen tekemistä. Onko sinulla tarve tehdä puhdistus sydämesi temppeliin? Minkälaisten haasteiden kanssa sinä kamppailet? Onko elämässäsi syntejä, joista et ole halunnut luopua? Me ihmiset rakastamme syntiä, mutta Pyhän Hengen vaikutus elämässämme saa aikaan synnin tunnon ja näemme synnin todellisen luonteen ja haluamme vapautua siitä. Ja jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jeesuksen toimintaa tässä tapahtumassa ei motivoinut ainoastaan intohimo isänsä kirkkauden puolesta, vaan syvä huoli kansastaan myöskin. Ja sen Jumalan palveluksen uudistamisesta. Tänään me kristityt olemme se temppeli, jossa Pyhä Henki asuu. Ja kun Jeesus kerran palaa, kaikki on täydellistä ja silloin Herra itse on temppeli. Rukoillaan. Kiitos rakas Jeesus, että sinä totisesti olet se temppeli. Sinä olet se ihmeellinen Herra, jota me saadaan seurata, Herra. Auta meitä puhdistamaan itsestämme Pyhän Henkesi kautta se synti ja saasta, mitä sieltä löytyy. Herra, auta meitä kulkemaan, Herra, rohkeasti tässä ajassa sinun kanssasi. Auta meitä, Herra, näkemään sinun kirkkautesi näissäkin sanoissa, Herra. Avaa nämä sanat meille kaikille, Herra. Ja sinun tahtosi meidän elämässämme. Rukoillaan Isä Jeesuksen nimessä. Aamen.